Kurkuu jäi silloin elämään, käytiin farmarimessulla, vai mikähän se oli, se farmarimessu? Joo, siellä käytiin laulamassa ja oli mun ensikosketus hevosiin. Teija laittoi mut sinne hevosen kanssa ensin laulamaan ja sitten tekemään juttuja. Sitten mä mukaan rupesin opiskelemaan sitä, kun mä tein, tää on niin vaikeeta. Helpostihan se meni siinä. Sitten mä täysin sen, että olisi pitänyt jättää se siihen vaan siihen tunteeseen, siinä aitauksessa, kun kaikki meni hyvin. Sen jälkeen oli pitkiä pätkiä, ettei mennyt mikään hyvin. Ja välillä kuitenkin ne opettaa ne hevoset sillä tavalla, että välillä on hetkiä, että kaikki menee todella hyvin. Sitten välillä, että mikäs tässä nyt oikein vikana. Kukkurukuu on jäänyt elämään ja katsotaan, osaanko laulaa sitä enää. Alkaa mukana, jos tiedätte sanat, niin mä pääsen sitten tarttumaan teidän. Tämän myötä kiitän tästä kunniasta, että sain tulla teille laulamaan. Toivottavasti teillä on ollut täällä hauskaa täällä Kaijan kahvilassa. Kokeillaan tosta. Sä olet lintu, joka ei oppinut lentämään. Et siipiäsi koskaan oo päässyt käyttämään. Juopuneena jumalat sun kohtalosi arpoivat. Syllyt pesään pimeään kylmyydestä kärsimään. Sydämesi särkivät, mut siipesi ehjä on. Vielä voit valita itsellesi toisenlaisen kohtalon. Ja tulee sekin päivä, kun lähdet lentämään. Saat vapaudessa laulaa ja illan tullen käydä lepäämään. Vaikka nyt olikin tämmönen digitaalinen orkesteri vaan mukana. Käykää sen jättämässä kaffi.